Mikko, olet nyt ollut muutaman päivän tässä takaisin Suomessa, kävit NHL:n testileirillä Yhdysvalloissa. Mitkä päällimmäiset fiilikset jäi siitä reissusta? No oikein hyvät fiilikset, että oli kyllä tosi hieno kokemus ja siellä tuli vähän testailtua eri noita osa-alueita, että minkälaisia äijiä on. Niin, minkälainen siellä se tunnelma on, kun siellä tietysti, tai katsellaanko siellä jo vähän, että kenet meistä varataan ja millä kierroksella, minkälainen se tunnelma siellä on, teitähän oli siellä paljon eri puolilta maailmaa. No aika hyvin tuli niinku kaikkien kanssa juttu, että tosi semmoinen niinku ystävällinen tunnelma oli ja kaikki niinku pystyi juttelemaan kaikille, että niinku ei ollut semmoista, että nuo on parempia kuin muut, mutta se niinku tosi mukavaa. No miten sitten itse, tuleeko siellä sitten sellaista oloa, että nyt täytyy olla skarpeimmillaan ja siellä tosiaan joukkueet myös haastattelee teitä, keistä he ovat kiinnostuneet ja sinullakin varmaan siellä monta haastattelua oli, niin minkälainen olo siellä on, kun ikään kuin pitää tehdä se vaikutus näihin varaajiin? No onhan se aika jännä tilanne, kun kävellään huoneeseen, missä on 5-8 äijää ja alkaa kysyä sulta kaikkia elämästä ja jääkiekosta tämmöistä, minkälainen pelaaja on, mutta niin kuin, kyllä niin kuin hyvä fiilis jäi siitä, että ei sinne pitänyt niin kuin lähteä esittämään ketään, että kunhan oli vaan oma itsesi, niin se riitti. Niin, pitikö treenata tämmöisiä elämäntarinakertomuksia tai jotain muuta ennakkoa, tai oliko sulla jotain tämmöistä omaa, mitä olit miettinyt, mitä haluat siellä erityisesti kertoa? No noilta kavereilta oli kuulunut, että ketkä oli viime vuonna ja edellisenä vuodena ollut, niiltä sai vähän ohjeita ja semmoista, että minkälaista siellä tulee olemaan, että kyllä niin kuin sit vähän miettii jo etukäteen. Tuliko jotain tosi pahoja kysymyksiä, vaikka paljastaa, mitä jos joku lähtee sit ensi vuonna sinne, niin pystyy kertomaan jotain, mitä siellä esimerkiksi yllätettiin jollakin tai muuten? No ei oikeastaan ollut mitään semmoista niinku vaikeaa, että paljon piti niinku, joku vitsi piti välillä kertoa englanniksi, että ne oli vähän haastavia, kun ei oikein englanniksi osannut niitä vitsejä kertoa, mutta muuten kyllä onnistui hyvin, että kielitaito oli ihan hyvä ja sitä kehuttiin siellä. No niin, se on varmasti tärkeää. No, sitten varsinainen varaustilaisuus on sitten Suomen juhannuksen aikaan. Sulla on varmaan vähän erilainen juhannus tulossa nyt sitten. Joo, no kaikki viime juhannukset on mennyt mökillä perheen kanssa, että nyt lähdetään sitten käymään tuolla Vancouverin puolella. No niin, ja minkälaiset odotukset on sitten? Pystytkö yhtä kuvailemaan sitä, että minkälaiset odotukset on sitten tähän, millä kierroksella mennään? Tai oletko yhtä spekuloinut sitä vaikka iltasi yksin? No kyllähän sitä nyt on tullut mietittyä ja toivoa mahdollisimman korkeata varausta, mutta ei se ehkä niinku ole se tärkein juttu kuitenkaan tässä jääkiekkouralla. Että se on hieno saavutus ja tavoite, mutta niinku unelma ja tavoite on pelata NHL:ssä, niin se on vaan niinku yksi välietappi siitä. No, sitten vielä lyhyesti teillä kohtaa alkaa kesälomaa sitten tästä Jukuri-poppoosta, niin pääsette sitten ansaitulle liigan kesälomalle. Minkälaisia suunnitelmia on kesän varalla? No ei nyt ihan mitään hirveitä, että tuo Vancouverin reissu sitten kovaa reeniä Mikkelissä, että siinäpä se. Ja sitten täysillä vielä tähän tulevaan kauteen. Todellakin.